Hei, oikein hyvää vappua. Siis nyt on loistava fiilis. 30. huhtikuuta vappuaatto. Kello on 18.25. 13 astetta lämmintä ja just sain veneen vesille. Kiitos Olli, tiedät kuka olet. Ja ihan sika hyvä fiilis. En tajunnut, että täällä on siis, me on ollut nyt ehkä 5 minuuttia merellä. Ja on vielä tässä satama-alueella, mutta siis ihan älyttömän hyvä fiilis. Siis pelkästään se, että näkee tämän luonnon ja aurinko paistaa, pitkä talvi on ohi, niin kyllä tätä on odotettu. Tätä on ihan oikeasti odotettu. Siis nyt on niinku käsittämättömän hyvä fiilis. Et kyllä sit niinku, jos ihminen pystyy olemaan pienestä iloinen, niin, tai en tiedä, onko se nyt ihan pientäkään olla täällä Suomen kauniissa luonnossa nauttia auringonpaisteesta, niin mutta yhtä kaikki niin halusin vaan toivottaa hyvää vappua ja sanoa, että nyt on kyllä hyvä moodi. Tän näköistä täällä. On kyllä tosi lepposaa, kun on vielä näin lämmintäkin. Eikä juuri yhtään tuule. Ehkä 1-2-3 metriä sekunnissa tuulta, mutta siis tuulen virekin on tällä lämmin. Äkisti nämä ilmat muuttuu 2 viikkoa, sitten oli vielä lumimaassa. Mutta tosi pitkä talvi oli, kun tää alkoi niinku marraskuussa. Marraskuun puolivälissä tuli lunta ja sitten oli pitkä pakkasjakso ja lumet jatkui pitkälle huhtikuun yli puolen väliin. Ja nyt sit vasta kun on käytännössä toukokuun käsillä ja nyt voi sanoa, että tuli kevät. Nyt on ollut 2 päivää kevät. 2 päivää on ollut tosi hienoa säätöä. Ihan sikasiistii. Wow, me on merellä pitkän tauon jälkeen. Ihan sikasiistii. Ei mitään, tää oli ihan tällainen lyhyt pyörähys, ihan 10-15 minuuttia kävin pyörähtää sitä Skotkaidusta, mutta siis voin sanoa, että tää on terapiaa, tää teki ihan älyttömän hyvää. Niin ei mun muuta, tosiaan hyvää vappua ja uskon, että näitä tällaisia videoita tulee varmasti lisää, koska tää veneily on mun lempiharrastus ja näitä videoita on, siis kaikki videot on kiva tehdä, mutta näitä on oikeasti tosi kiva tehdä, niin ei mun muuta. Jos veneilyvideot kiinnostaa, laittakaa kanava tilaukseen. Yes, moi moi!